Suomessa on paljon metsää. 1/3 Suomen pinta-alasta on valtion omistamaa. Metsähallitus käyttää, hoitaa ja suojelee valtion maa- ja vesialueita kestävästi ja sovittaa yhteen erilaisia omistajan, sidosryhmien ja asiakkaiden odotuksia. Valtion metsät toimivat tärkeänä hiilinieluna ja ylläpitävät luonnon monimuotoisuutta. Ne myös tuottavat muita tärkeitä hyötyjä ja palveluita. Puuta käytetään rakentamisessa, huonekaluissa, papereissa ja pakkausmateriaaleissa, vaatteissa, puutuotteissa ja erilaisissa muovia korvaavissa biomateriaaleissa. Uusiutuvilla puupohjaisilla biopolttoaineilla voidaan vähentää liikenteen päästöjä. Puu on tärkeää metsissä, mutta puupohjaiset tuotteet ja innovaatiot ovat myös avainasemassa, kun pyritään luopumaan uusiutumattomista raaka-aineista esimerkiksi teollisuudessa ja liikenteessä. Metsähallituksen monikäyttö metsissä tavoitteena on kestävä metsätalous. Hakkuutapoja on monia ja menetelmäksi valitaan aina kulloisellekin kasvupaikalle sopiva. Menetelmän valinnassa otetaan aina huomioon puunkorjuun ja uudistamistöiden vaikutukset luontoon, ilmastoon ja alueen muihin käyttäjiin. Peitteellisen metsän käsittelyn osuutta ollaan lisäämässä valtion mailla. Samalla tarvitaan lisää tietoa muun muassa siitä, millaisia vaikutuksia peitteellisellä metsänkäsittelyllä on monimuotoisuuteen, metsien terveyteen ja tuottavuuteen. Monet elinkeinot, kuten matkailu ja poronhoito, toimivat metsätalouden kanssa samoilla alueilla. On pyritty löytämään uusia keinoja, joiden avulla elinkeinojen yhteensovittamista voidaan parantaa ja hakkuiden kielteisiä maisemavaikutuksia vähentää. Rovaniemelle Metsähallituksen hallinnoimille alueille perustettiin syksyllä 2020 7 demonstraatioaluetta, joissa kussakin esitellään ja vertaillaan tasaikäisrakenteisen ja peitteisen eri-ikäisrakenteisen metsänkasvatuksen menetelmiä. Demoalueella tutkitaan metsän rakennetta, kasvua ja uusiutumista sekä monimuotoisuusvaikutuksia. Lintujen, kovakuoriaisten, kääpien ja lahopuun määrää ja laatua seurataan erilaisilla metsänkäsittelyjä kuvaavilla lohkoilla. Tutkimuksessa vertaillaan myös taloudellista kannattavuutta ja korjuukustannuksia sekä tarkkaillaan korjuuvaurioita. Hankkeen koordinoinnista vastaa Luonnonvarakeskus. Osatoteuttajia ovat Metsähallitus, Suomen metsäkeskus ja Lapin ammattikorkeakoulu. Hanke saa rahoitusta Euroopan aluekehitysrahastosta. Peitteistä eri-ikäisrakenteista metsänkasvatusta tutkitaan myös jatkuvan kasvatuksen havaintoalueilla, joita on perustettu valtion maille eri puolille Suomea. 3 500 hehtaarin kokoisella havaintoalueella pyrkimyksenä on selvittää, miten peitteellinen metsänkasvatus vaikuttaa monimuotoisuuteen, hiilen sidontaan, tuhon kestävyyteen ja metsätalouden kannattavuuteen, sekä saada kokemusta peitteisen metsätalouden harjoittamisesta laajoilla alueilla, myös menetelmälle haastavissa olosuhteissa.